Palestiina-keskustelussa jatkuvasti jää vähemmälle huomiolle esimerkiksi se, miten ihmiset puhuu itsestään tai miten ne, siinä on osittain siihen on syynsä, mutta osittain mua niin kuin harmittaa se, että miksi koskaan ei niin kuin konfliktitilanteissa puhuta omista virheistä. Se olisi heti paljon helpompi ottaa vastaan se vasta niin kuin keskustelukumppani, jos se pystyisi sanomaan, että mitä niin kuin minä tai mitä me olemme tehneet tai mitä me voisimme tehdä toisin. Ja sitten vastavuorosti toinen, että kun se on sitä syyttelyä. Ja toisaalta se syyttely on aiheellista, koska siellä on syyllisiä. Ja ei voi niin kuin, mä en oikein, se on toi niin laaja kysymys ja tuosta voisi puhua koko illan. Palestiina-keskustelussa yleisin ongelma on se, että ne vastapuolet esitetään niin kuin tasapuolisina, mikä tosin nyt viimeisen Gaasan sodan myötä pikkuhiljaa vähän muuttui lähemmäs todellisuutta. Mutta tähän asti niin kuin on esitetty ikään kuin, niin kuin Hamasin rakettimiehet on yhtä vahvoja kuin Israelin armeija. Vaikka tiedetään, että se volyymi on niin kuin heikompi, niin sitten pelkästään se, että ne on niin pelottavia ja hulluja, niin se saa ne näyttämään yhtä vahvoilta kuin Israelin armeija. Ja se on totaalisen vääristynyttä, jos laskee niin kuin keskimäärin konfliktissa, kuolee kuitenkin 100 kertaa enemmän palestiinalaisia siviilejä kuin israelilaisia, 10 kertaa enemmän sotilaita tai taistelijoita kuin sotilaita siellä. Että se on niin kuin vääristynyttä. Toinen, mikä on musta surullista ja vääristynyttä, on se, että hirveän vähän näytetään esimerkiksi dokumenteissa, uutiskuvissa vahvoja palestiinalaisia, älykkäitä, koulutettuja, hauskoja palestiinalaisia taiteilijoita, professoreja. Me nähdään jatkuvasti semmoisia niin kuin vähän huutavia, itkeviä, erilaisia niin kuin tunteellisia ihmisiä, jotka vaikuttaa niin kuin lähtökohtaisesti niin traumatisoituneilta, että niiden kanssa ei niin kuin pysty keskustelemaan. Ja mä en vähättele niitä traumatisoituneita ihmisiä, mutta musta olisi fiksua, jos länsi nostaisi niin kuin niitä nuoria älykkäitä taiteilijoita, joita mäkin siellä niin kuin tunnen, koska sillä tavalla me samalla pystyttäisiin vahvistamaan niitä ja ne pääsisi keskustelussa myös siellä niin kuin suurempaan ääneen, jos ne saisi enemmän huomiota.